No niin, hyvää huomenta minunkin puolestani ja hieno nähdä, että tämä osallistava sosiaaliturva on tuonut teitä näin paljon kokoon. Tämähän on yksi niitä isoja asioita, joita pitää seuraavalla hallituskaudellakin pohtia ja nämä teidän työnne on tuottanut nyt paljon sellaista kokemusta ja näkemystä, joka varmasti auttaa näissä ratkaisuissa ja valinnoissa. Mä yritän avata teille nyt tässä tästä perusturva- ja toimeliaisuuden hankkeen aikana kehkeytynyttä ajattelua ja sitä, minkälaisiin näkemyksiin tämä hanke päätyi ja mitä päädyttiin esittämään. Ja me ollaan varattu tähän nyt reilusti aikaa, eli mulla oli muistaakseni aikaa tuonne 10:30 asti niin, että se sisältäisi mahdollisuuden sitten keskustella. Ja mielellään kuulisin teidän kommentteja ja ajatuksia nimenomaan sitä, että miten se peilaa tähän osallistavaan sosiaaliturvaan. Mehän toki kuulimme matkan varrella osallistavan sosiaaliturvan kokemuksia ja terveisiä ja viestejä, mutta sitten taas kuitenkin nämä aikataulut meni sen verran päällekkäin, että semmoista vastavuorosta, että olisi voitu niin kuin pitkin matkaa ihan säännöllisesti yhdistää, niin ei varsinaisesti ollut aivan mahdollista. Ja tosiaankin niin taustotan, että tiedätte, miten, mistä kulmalta näitä asioita mä olen tässä hankkeessa katsonut. Olen edelleenkin projektipäällikkönä valtioneuvoston kansliassa. Hanke on kyllä päättynyt jo helmikuussa, eli minulla on aika optimaalinen tilanne, että olen projektipäällikkö ilman projektia. Eli parhaillaan valmistaudun lähinnä hallituskauden vaihdokseen valtioneuvoston kanslian porukan kanssa, eli sitä kaikkea taustatyötä, mitä tehdään, kun hallituskausi vaihtuu ja uutta hallitusohjelmaa lähdetään toteuttamaan, niin siellä on aika paljon sellaista valmisteltavaa. Mutta kaiken kaikkiaan niin tämä perusturva- ja toimeliaisuuden hanke oli mun päätehtäväni tuolla valtioneuvoston kansliassa reilu vuoden. Sitä ennen mä olen ollut sosiaali- ja terveysministeriössä kansliapäällikön esikunnassa, eli katsonut hyvinkin laaja-alaisesti koko sosiaali- ja terveysministeriön alueen tekemistä ja toimintaa ja johtoryhmän työtä ja ministeriryhmien työtä. Sitä ennen olin toistakymmentä vuotta THL:ssä, siirryin sieltä tutkimuspäällikön tehtävästä tuonne ministeriöön ja omassa työssäni olen tutkinut tuolla THL:n työssäni olen tutkinut erityisesti sitä, mitä tapahtuu kuntien palveluille ja alkaen paras uudistuksesta ja edelleen sitten tietenkin aika monta sote-vaihettakin tässä jo on ennättänyt olla sen jälkeen. Eli nämä on ne taustat, joiden kautta mä katson tätä sosiaaliturvan uudistamista, mikä ehkä siellä vähän heijastuukin. Ja tosiaankin niin tämän hankkeen kautta nyt yritän kertoa teille, että mihin se hanke päätyi. Ensinnäkin aloitan vielä kuitenkin sieltä taustasta, ennen kuin mennään siihen aivan siihen suoraan hankkeeseen. Kun lähdimme tekemään toimihanketta, niin siinä sen asettamisessa, jossa mä en tietenkään itse ollut mukana, vaan jota valtioneuvosto teki ennen jo, niin siinä oli isona kysymyksenä tämä, että pystytäänkö me Suomessa vielä tekemään suuria yhteiskunnallisia uudistuksia ja suuria reformeja. Ja tämä liittyy nyt tietenkin siihen, että meillä on 4-vuotinen hallituskausi ja hallitus toisensa perään on monesta isosta asiasta joutunut toteamaan, että kausi ei yksinkertaisesti riitä suurten merkittävien reformien valmisteluun, jolloin aina tehdään semmoista vähän pienempää korjailua. Ja tässä hankkeessa lähdettiin nimenomaan vähän semmoisella ajatuksella, että hanke on toimintatapa kokeilu siitä, pystytäänkö suuria yhteiskunnallisia uudistuksia valmistelemaan yli hallituskauden. Ja yksi meidän semmoisia niin kuin isoja tavallaan avauksia oli tämä ajattelu, että kun tehdään suuria yhteiskunnallisia reformeja, niin sitä ei koskaan tee yksi taho yksistään, vaan siinä on aina nämä yhteiskunnan eri osatekijät mukana ja eri vaiheissa nämä eri tekijät voivat kantaa sitä uudistusta eri tavalla. Eli tässä on politiikka, media, tutkimus, kulttuuri, kolmas sektori, kansalaisyhteiskunta, hallinto, työmarkkinat, yritykset. Kaikki nämä voi kantaa sitä uudistusta eteenpäin eri kohdissa vähän eri painoarvolla. Eli tässä tavallaan tämä ajatus siitä, että uudistuksia pitää tehdä hyvinkin laajalla pohjalla, niin saa tästä sitä erilaista painoarvoa. Toinen ohjenuora, joka meillä varsinkin
tätä lopputuotoksen jäsennystä ohjasi, oli nykyisen oikeuskansleri Tuomas Pöystin ajattelu siitä, mitä tarvitaan, jos halutaan tehdä suuria reformeja. Ja hän puhui tämmöisen systeemisen muutoksen edellytyksistä ja totesi, että jos halutaan tehdä suuri systeeminen muutos, mitä esimerkiksi sosiaaliturvan muuttaminen tai joku muu ajattelun muuttaminen olisi, niin tarvitaan yhteinen tilannekuva, eli yhteinen käsitys siitä, mitä ollaan muuttamassa ja korjaamassa, missä ollaan nyt ja mitä halutaan muuttaa. Toinen, mitä tarvitaan, on yhteinen tavoite, eli pitää pystyä yhteisesti näkemään, mihinkä pyritään pitkällä tähtäimellä ja mitä siis pyritään saamaan aikaiseksi. Ja sitten sen jälkeen tarvitaan yhteinen suunnitelma ja yhteinen toiminta. Ja sitten Tuomas Pöysti totesi, että tarvitaan tahtoa, halua ja sitkeyttä, eli semmoista pitkäjänteisyyttä. Ja nämähän on tietysti ne, näin kun ajattelee, niin tosi olennaiset. Tosi usein vaan käy niin, että kun jotakin uudistusta valmistellaan, niin lähdetään liikkeelle siitä toiminnasta. Lähdetään ratkaisemaan asioita toimimalla johonkin suuntaan. Ja sitten tämä yhteisten linjausten hakeminen saattaa sitten jäädä vähän vähemmäksi. Ja tähän tämmöiseen niin kuin toimintatapakokeiluksi hallitus, Juha Sipilän hallitus asetti tällaisen toimihankkeen, jonka tehtävä aika oli siis semmoinen reilu vuoden kaiken kaikkiaan. Eli hanke asetettiin tuolloin 28. päivä ja sen jälkeen nostettiin se pystyyn. Esimerkiksi seurantaryhmä asetettiin marraskuulla sitten. Ja hanke päättyi virallisesti helmikuun lopussa. Meillä oli loppujulkkarit jo siinä vähän ennemmin, eli varsin tiiviisti tehtiin töitä. Ja tämä hanke muodostui hankkeen rakenteen muodostivat kolme tällaista keskeistä ryhmää. Ensinnäkin meillä oli ohjausryhmä, jonka puheenjohtajana toimi pääministerin valtiosihteeri ja jossa oli jäseninä 4 tälle asialle keskeisen ministeriön kansliapäällikköä, eli sosiaali- ja terveysministeriön, valtiovarainministeriön, työ- ja elinkeinoministeriön ja opetus- ja kulttuuriministeriön kansliapäälliköt muodosti tämän ohjausryhmän. Ja mä hyppään välillä tähän projektiryhmään, eli meillä oli THL:stä, Kelasta, Työterveyslaitokselta, eri ministeriöistä asiantuntijoita, tutkijoita, jotka muodostivat tällaisen projektiryhmän. Ja sitten meillä oli erinomaisen tärkeä tässä hankkeessa, erityisen tärkeänä meillä oli seurantaryhmä, joka oli nimenomaan parlamentaarinen seurantaryhmä. Eli se parlamentaarisuus siinä tietenkin tarkoittaa sitä, että mukana olivat kaikkien puolueiden edustajat, eivät pelkästään hallituspuolueiden, vaan kaikkien eduskuntapuolueiden edustajat. Sitten siellä oli työmarkkinatahot, yrittäjäjärjestöt ja sosiaali- ja terveysalan keskeiset järjestöt. Ja kun mä sanon, että tämä ryhmä oli meille erinomaisen tärkeä, niin se liittyy paitsi siihen meidän työskentelytapaan, josta mä kohta vähän kerron, mutta myös siihen, että meidän tehtävänanto oli hyvin poikkeuksellinen. Mä tällaisena vanhana virkamiehenä en ole aiemmin ollut tällaisessa hankkeessa, jossa tehtävänanto asettamispäätöksessä sanotaan, että hankkeen tehtävä on tukea puolueita ja poliittisia toimijoita näiden muodostaessaan näkemyksiään perusturvan ja toimeliaisuuden uudistuksesta valmistautuessaan kevään 2019 eduskuntavaaleihin. Eli meidän päätehtävä oli tukea näkemysten muodostamista. Ja se ohjasi paitsi tietenkin sitä meidän koko työskentelytapaa, sitä tiedonkäsitystä, koko sitä ajattelua, miten tässä toimitaan, niin tietenkin ohjasi myös siihen, että me pidimme hyvin tärkeänä, että seurantaryhmä ei ole vain kumileimasin tai joku sellainen elin, jolle viedään jotakin ja he sitten sanovat jotakin ja taas jatketaan entiseen malliin, vaan me todella halusimme, että he ottavat kantaa, linjaavat ja keskustelevat tässä, koska heidän näkemyksiensä tukemaan meidän hanke oli asetettu. Ja nyt, koska te olette asiantuntijoita, niin suurimmalle osalle kansalaisiahan ei ole merkitystä sillä, puhutaanko sosiaaliturvasta vai perusturvasta. Siis sinänsä, että suurin osa ei mieti niiden kahden termin eroa ollenkaan. Mutta te asiantuntijat, varmaan moni teistä jo ehti miettiä, että perusturva, sosiaaliturva.
Tässä hankkeessa ei ollut suljettu mitään sosiaaliturvan osa-aluetta lähtökohtaisesti pois. Me kyllä päädyimme loppuviimeksi aika pitkälti sinne perusturvan alueelle, koska ne esiin nousevat kysymykset ja huolet liittyivät vahvasti sinne. Mutta tämä perusturva ja toimeliaisuus otsikkona ei siis hankkeen asetettuna nimenä, ei siis viitannut siihen, että olisi edellytetty pysyvän tasan tarkkaan sillä alueella sosiaaliturvaa, jonka me tunnemme perusturvana, vaan nimenomaan perusturva ja toimeliaisuus yhdessä muodostavat sen laajemman kokonaisuuden. Mutta todella siis hankkeen poikkeuksellisena tehtävänä tukea puolueita ja poliittisia toimijoita näkemysten muodostamisesta, ja sen takia hanke työskenteli hyvin eri tavoin kuin normaalisti. Ensinnäkin, koska meillä oli tehtävänä hallituskaudet ylittävä työ. Kyllähän hallitus asettaa sellaisia valmisteluja useinkin, jotka tähtää päätöksentekoon seuraavilla hallituskausilla, mutta tässä toimihankkeessa hallitus ei antanut minkäänlaisia sellaisia niin kuin linjauksia, että valmistellaan hallituksen esitys, joka toteuttaa tätä ja tuota ja tällaista sosiaaliturvaa. Siellä oli työllisyyden tukeminen, eriarvoisuuden vähentäminen, toimeliaisuuden lisääminen, sen tyyppisiä, mutta ei sellaisia suoria niin kuin poliittisia linjauksia eikä eksakteja linjauksia, että millainen pitäisi sosiaaliturvan olla. Mutta hallituskaudet ylittävä parlamentaarinen poikkihallinnollinen työskentely oli tässä se erittäin iso asia, ja liittyy nimenomaan tähän tehtävänantoon. Ja koska tämä tehtävänanto oli näkemysten muodostamisesta, niin me tehtiin heti alkuun aika iso linjaus, että me edetään näillä peruslinjauksilla, eli ei lähdetä tekemään sitä hipsupolitiikkaa, jossa asioita ratkotaan nykyjärjestelmän yksityiskohtien kautta. Eli se liittyy tähän tulevaisuusnäkökulmaan. Jos lähdetään uudistusta tekemään nykypäivän tilanteesta, niin silloin katsotaan nykyhetkeä ja korjataan niitä asioita, jotka nykyjärjestelmässä ovat väärin. Jos lähdetään tulevaisuusnäkökulmasta, niin silloin asettaudutaan sinne tulevaisuuteen, pohditaan mitä silloin tarvitaan ja lähdetään katsomaan minkälaista mallia tai järjestelmää silloin tarvitaan. Esimerkiksi me pohdimme millaista hyvinvointia ihmiset odottavat itselleen vuonna 2030 ja mitä se sitten tarkoittaa sen ajan sosiaaliturvalle. Ja sitä kautta lähdettiin tuomaan tätä keskustelua. Pidimme siis esillä näitä peruslinjauksia, eli pyrimme erityisesti siihen näkemysten muodostamisessa siihen, että tulevat päätöksentekijät tunnistaisivat, mitä erilaiset arvovalinnat ja erilaiset valinnat ja suunnat merkitsisivät sosiaaliturvan järjestelmälle. Ja tässä siis hankkeen myötä meille niin kuin kiteytyi tällainen pyrkimys tunnistaa, mistä ollaan yhtä mieltä ja mistä sitten tarvitaan ne poliittiset päätökset ennen kuin sitä uudistusta lähdetään tekemään. Ja todellakin tällä tulevaisuusnäkökulmalla, maksimaalisella avoimuudella ja verkostomaisuudella lähdettiin sitä työtä tekemään. Tämä tulevaisuusnäkökulma konkretisoitui siihen, että puheenjohtaja valtiosihteeri Lehtomäki ilmoitti seurantaryhmän ensimmäisessä kokouksessa, että täällä ei sit puhuta yksittäisistä etuuksista, vaan katsotaan kokonaisuuksia. Ja tämä oli välttämätön, jotta se keskustelu pysyi sen järjestelmän tasolla, eikä mennyt siihen, että jokainen taho olisi halunnut jonkun tietyn oman itselleen tärkeän etuuden nakittaa tiettyyn muotoon seuraavaa hallituskautta varten, koska silloinhan se sementoisi sen koko järjestelmän uudistamisen, jos lähdettäisiin sementoimaan yksityiskohtia. Meillä on verkkosivulla, mä näytän lopuksi sen sivun vielä, niin meillä on siellä runsaasti materiaalia, muun muassa 5 näitä toimihankkeen seurantaryhmässä ollutta jäsentä kertovat siinä lyhyellä videolla, parin minuutin videolla siitä, että mitä he ajattelevat tällaisesta poikkihallinnollisesta, parlamentaarisesta, yli hallituskauden menevästä valmistelutyöstä. Ja tämä avoimuus. Meillä oli vahvana tavoitteena maksimaalinen avoimuus, kuten puheenjohtaja aina sanoi. Ja se tarkoitti sitä, että me ollaan julkaistu pitkin matkaa hankkeen verkkosivulla keskeneräistä materiaalia, eri vaiheissa olevaa materiaalia, tietysti ihan meidän hankkeen tapahtumista, mutta myös näistä sisällöistä. Koko aika julkaisimme jopa niin, että
useissa seurantaryhmän kokouksissa lähetimme viikkoa ennen aineistot heille ja samaan aikaan verkkoon, jotta heidän taustaryhmänsä pystyivät myös seuraamaan, mitä siellä tullaan käsittelemään. Joten siinä oli mahdollisuus sitten myöskin osallistua. Mä palaan vielä tähän ilmiökarttaan kohta, koska se liittyy tähän tehtävään, mutta meillä on esimerkiksi verkkosivuilla edelleen mahdollisuus seurata, miten päädyttiin niihin ajatuksiin, joita haimme, niin ilmiökartasta tämmöiseen vaihtoehtokarttaan ja siitä edelleen tiettyihin valmisteltaviin vaihtoehtoihin, joita lopuksi kutsuimme kyllä aihioiksi ja sitten siitä edelleen jalostui tähän yhteiseen näkemykseen tavoitteista ja siihen, että tunnistimme, mitä pitää poliittisesti päättää. Tämä ketju on nähtävissä siellä verkkosivuilla. Siellä on kaikki ne keskeneräiset vaiheet näkyvissä. Sillä haluttiin nimenomaan näyttää se, että tämä on tämmöistä kehkeytyvää työtä. Siellä oli mahdollisuus kommentoida koko ajankin ja erilaisia kyselyitäkin oli sitten matkan varrella. Tämä ilmiökartta. Kun tämä meidän hankkeen tehtävä oli niin kovin erilainen kuin tavanomaisesti, niin me myös todettiin, että tässä ei auta työskennellä perinteisellä hankkeen tavalla. Mä en tiedä, kuinka moni teistä on ollut useammassakin hankkeessa mukana, mutta mulle vanhana virkamiehenä on semmoinen käsitys, että kun hanke asetetaan, niin sitten kun sitä lähdetään tekemään, niin se perinteinen malli on se, että otetaan siitä asettamispäätöksestä ne tärkeät sanat. Sitten niiden sanojen pohjalta muodostetaan loppuraportin runko. Ja sitten kun se loppuraportin runko on muodostettu ja sulla on annettu upeita asiantuntijoita pohtimaan sitä asiaa, niin sitten jaetaan, että sä kirjoitat ton luvun ja sä kirjoitat ton luvun ja sä kirjoitat ton luvun ja sä kirjoitat ton luvun. Ja sitten kun projektiryhmä kokoontuu, niin se kokoontuminen on sitä, että laitetaan niitä tekstejä yhteen. Ja sitten taas vastaavasti, kun on saatu tekstejä laitettua yhteen, niin sitten viedään ne seurantaryhmälle, joka kommentoi niin kuin me on ennalta arvattu niiden kommentoivan, koska he ovat edustuksellisesti siihen nimettyjä. Ja sitten taas jatketaan sitä tekstin tekemistä. Ja vielä niin, että se tehdään visusti salassa. Ja niin kuin tässä hankkeessa se olisi tarkoittanut sitä, että luottamuksellinen leimalla ja numeroiduilla kappaleilla seurantaryhmälle aika ajoin paperia. Ja sitten helmikuussa 2019 oltaisiin luovutettu semmoinen 100 sivun pumaska vähintään ja ajateltu, että nyt kyllä näkemykset muodostuu tämän pohjalta. Kuulostaako uskottavalta? Voiko näin toimia? Voitte ihan välihuudella, jos siltä tuntuu. Mä tiedän, että striimausta varten tarvii mikrofoni, mutta voitte vähän vinkata jotakin, jos herää ajatuksia. Mä oon kuullut nimittäin tämmöistä legendaa, että sosiaali- ja terveysministeriössä oli aikoinaan semmoinen komitea, joka toimi tällä logiikalla. Ja kun sihteeri oli jäämässä pitkälle lomalle, niin hän kirjoitti varmuuden vuoksi muutaman pöytäkirja etukäteen. Kun oli etukäteen sovittu, että mitä lukuja käsitellään missäkin. Ja kun on edustuksellisia ryhmiä, eli pyydetään edustus eri työmarkkinatahoilta, pyydetään edustus eri puolueista, niin hän oli sitten osannut niin kuin ikään kuin valmiiksi kirjoittaa sinne, mitä kukakin sanoo tästä asiasta. Eikä ollut paljon tarvinnut korjailla pöytäkirjoja. Ja tämän tyyppistä me haluttiin ehdottomasti välttää. Eli haluttiin välttää sitä, että toistetaan sellaista ennakoitua ja pysytään niissä omissa potoiroissa, eikä liikahdeta kukaan mihinkään päin, vaan haluttiin vähän lähteä sitä rakentaa uudella tavalla. Ja tässähän tullaan nyt tämmöiseen tiedon käsitykseen, eli kysyin heti alkuvaiheessa ohjausryhmän linjauksen tähän. Totesin, että meillä on sosiaaliturvaan liittyvää tutkimustietoa. Kaikki Kelan tutkimus on sitä. Hyvin iso osa THL:n tutkimuksesta on sitä. Todella monen yliopiston laitoksen tutkimustiedossa on todella paljon sosiaaliturvaan liittyvää. Kun puhutaan koko sosiaaliturvan kentästä, aivan sieltä teoreettisesta ruohonjuuritasoon ja koko laajalla genrellä. Ja totesin, että jos me lähdemme ikään kuin kokoamaan ja uudelleen kirjoittamaan tätä aineistoa, niin reilu vuosi on todella lyhyt aika. Reilu vuosi oli niin lyhyt aika, että siinä ei niin kuin aitoa akateemista tutkimusta pysty käynnistämään ja toteuttamaan ja tuloksia saamaan. Ja toisaalta
juuri tämä, että meidän tehtävä oli tukea näkemysten muodostamista, mikä olisi se paras tapa tehdä se. Ja meidän ohjausryhmä päätyi antamaan semmoisen selkeän linjauksen, että projektiryhmän tehtävä ei ole tuottaa pitkää tekstipumaskaa, vaan projektiryhmän tehtävä on tuoda pohdittua ja kiteytettyä tietoa myös visuaalisessa muodossa. Ja tämä tarkoitti sitä, että meidän projektiryhmä ei jakautunut kirjoittamaan erillisiä tekstejä, vaan projektiryhmä teki hyvin paljon semmoista yhteistä pohdintaa ja keskustelua yli rajojen. Ja ilmiökartta oli meidän semmoinen tapa jäsentää sitä, mitä tämä hanke käsittelee. Me kysyimme seurantaryhmältä ja projektiryhmäläiset pohtivat sitä, että mihin kysymyksiin meidän pitää vastata. Ja sen pohjalta muodostettiin ilmiökartta, jossa pohjana oli tietenkin arvot ja ihmiskäsitys. Järjestelmältä edellytetään kannustavuutta, oikeudenmukaisuutta ja kestävyyttä. Ja sen lisäksi, mikä oli todella tärkeä avaus ja ikään kuin tämän tehtävän määrittelyn kannalta todella tärkeä pointti, tulimme yhteisesti ymmärtämään ja yhteisesti sovimme, että tässä hankkeessa sosiaaliturva ja perusturva ei nähdä olevan vain se, mitä tapahtuu, kun ihminen ensin putoaa jostain ja tarvitsee tukea. Vaan me nähdään, että sen pitää olla tiivis osa yhteiskunnan eri järjestelmiä, koska ihmisellä tulee olla osaamista, jotta hän voi saada työtä, hankkia toimeentulonsa ja kustantaa asumistaan. Ja tämän ketjun varmistaminen yhteiskunnan eri lohkoilla on iso tärkeä tehtävä, eikä ajatella, että sosiaaliturva vaan jossain ikään kuin passiivisena odottaa sitä, että ihminen joutuu tuen tarpeeseen. Tämä oli se lähtökohta ja praktisemmin ajatellen tietenkin hankkeelle semmoinen työkentän määrittely. Eli sovimme, että tämä oli tämmöinen fenomenologinen tiedonkäsitys, eli sovimme, että tämä on esiymmärrys. Näitä tarkastelemme kevätkauden aikana. Ja näemme sitten, mitkä niistä tulevat kevätkauden aikana tarkastelluksi ja ikään kuin todetuksi, ja missä asioissa meidän on syytä syyskaudella syventää ja tarkentaa. Ja näin me sitten tosiaankin toimittiin. Ja muutenhan meidän työ jäsentyi sillä tavalla, että me kevätpuolella me haettiin sitä, että mitä kevätkaudella pohdittiin sitä, että mitä halutaan. Alkusyksystä viime syksynä pohdimme sitä, että mikä on taloudellisesti ja oikeudellisesti mahdollista, ja loppusyksystä pohdimme paljonkin sitä, että miten siihen päästään. Ja tällä rakenteella me tätä työtä sitten tehtiin. Ja mitä me sitten saavutimme, niin pystymme nyt ikään kuin kuvaamaan sen, että me ollaan tunnistettu, mistä ollaan yhtä mieltä. Ja kun mä puhun me ollaan yhtä mieltä, niin mä tarkoitan sitä, että meidän parlamentaarinen seurantaryhmä, puolueet, työmarkkinatahot, yrittäjäjärjestöt, sosiaali- ja terveysalan järjestöt yhdessä allekirjoittivat tietyt asiat, joista olemme yhtä mieltä. Ja sen lisäksi me selkeytimme ja kirkastimme sitä, mistä hallitusneuvotteluissa seuraava hallituksen työssä pitää poliittisesti päättää ja linjata ennen kuin järjestelmän uudistaminen on millään tavalla mahdollista. Eli teimme näkyväksi sen, että asiantuntijathan voi toki rakentaa vaikka minkälaisia sosiaaliturvan malleja ja rakenteita, mutta siellä tarvitaan niin monessa kohtaa se poliittinen linjaus, että me tuotiin se nyt sillä tavalla näkyväksi. Ja nämä näkemykset koostuu tietenkin sillä tavalla, että meillä oli erilaisia, että nämä ei ole pelkästään sen projektiryhmän tai pelkästään seurantaryhmän tai muutaman ihmisen pohdintoja, vaan me otimme toki huomioon aika monenlaisia asioita. Siellä on osallistavan sosiaaliturva ja osallistumistulo yhtä lailla mukana. Nämä aikajänteet pikkusen tosiaan oli erilaisia eri hankkeissa. Ja meillä oli kansainvälisiä kokemuksia, saimme eri tahoilta, kokosimme, ja sen lisäksi meillä oli tätä ennakointitietoa. Meillä oli mukana tulevaisuusselonteko työn murroksesta. Kirjoittaja Kaisa Oksanen oli tässä mukana. Ja me lähdimme sitten todellakin, niin ensimmäinen ehkä, ai mulla sattui tähän nyt tämä englanninkielinen versio, sori, mä en huomannutkaan sen tiasta. Eli ensimmäinen tavallaan semmoinen linjaus,
joka tehtiin jo aika lailla alkuvaiheessa viime keväänä, oli tämä kysymys. Eli että halutaanko me lähteä uudistamaan sosiaaliturvaa kokonaisuutena vai tyydytäänkö me tekemään jälleen semmoisia pieniä korjauksia paikka paikan päällä. Tämä löytyy suomenkielisenä sieltä meidän verkkosivulta. Mä en tosiaan havainnut, että tämä oli englanninkielinen. Eli tässä oli se ajatus, että meillä on ihan hieno sosiaaliturvajärjestelmä, montakin eri järjestelmää, jotka nivoutuu yhteen. Ne on ollut aikanaan hyviä, mutta kun maailma on muuttunut siinä ympärillä, on tullut uudenlaisia sairauskäsitteitä, uudenlaisia perhemuotoja, uudenlaisia työmuotoja, uudenlaisia tilanteita, elämäntilanteita. Ihmiset suhtautuu työhön, vapaa-aikaan, työuraan ihan eri tavalla kuin ennen, niin se ei vaan enää sillä tavalla toimi. Ja meidän vaihtoehtoina on joko jatkaa tätä paikka paikan päälle korjailua tai sitten muodostaa uusi nykyajan sosiaaliturva. Ja se, mikä tavallaan niin kuin ensimmäisenä yhteisenä linjauksena tehtiin, oli se, että tähdätään tämmöiseen isompaan uudistamiseen, eli ei tyydytä sellaiseen pieneen korjailuun. Ja miksi sitten pitää uudistaa, niin nyt palataan siihen Tuomas Pöystin sanoihin, että pitää olla yhteinen tilannekuva, yhteinen käsitys siitä, mitä ollaan korjaamassa. Ja tässä on nyt ne asiat, ne on hiukan eri, ne on tietenkin vähän pidemmästi sanotettuna siellä meidän verkkosivun papereissa, mutta ihan tiiviisti tässä, niin olemme nyt yhteisesti todenneet nämä. Ensinnäkin se, että työikäinen väestö vähenee. Sehän on jopa tämän hankkeen aikana, ennätimme saada 2 syntyvyystilastoa tämän hankkeen aikana. Ja tämä meidän jo todella pitkään tietämä tilanne, että suomalaiset ikääntyy nopeammin kuin muut Euroopan maat, niin se me ollaan tiedetty, mutta nyt tämä, että tämä syntyvyys on näin jyrkästi laskenut, niin se niin kuin pahentaa sitä tilannetta tulevaisuuden näkökulmasta. Ja se nähdään yhtenä isona haasteena. Toinen on sitten tämä työn murros. Siitä keskusteltiin hankkeen aikana moneen suuntaan. Puhuttiin alustataloudesta, joka saattaa vaikuttaa bruttokansantuotteen kertymiseen. Puhuttiin siitä, kuinka työ pirstaloituu. Ihmiset tekee yhä enemmän projektimaisia töitä. Moni tekee sillä tavalla, että tekee moneen suuntaan pieniä töitä. Moni tekee pätkittäin, moni yhdistää esimerkiksi vanhempainvapaata yrittäjyyttä, vanhempainvapaata projektitöitä, moni yhdistää yrittäjyyttä, palkkatyötä. Ja aina kun tullaan tämmöisiin joustaviin, muuttuviin kohtiin, niin meidän sosiaaliturva, joka on rakennettu hyvin staattisiin olosuhteisiin, niin se prakaa, koska se ei pysty joustamaan ihmisten arjen mukaan. Ja tämähän on silleen mielenkiintoinen tämä työn murros. Siitä on tosiaan se tulevaisuusselontekokin laadittu, niin tässä kun on keskustelu eri tahojen kanssa koko aika, niin on ääripää ihmiset, jotka sanovat, että työ ei ole muuttunut miksikään, tilastot eivät osoita koko aika työn vähenemisestä mitään merkkejä, työelämä ei ole sillä lailla muuttunut. Ja sitten on se ääripää, joka näkee, että tämä pirstaloituminen ja muutos on vasta alussa. Ja riippuen siitä, kuinka vahvana sen jomman kumman pään näkee, niin tietysti tämä merkitys sosiaaliturvan uudistamiselle vaihtuu sitten sen myötä. Sitten tämä yksi erittäin iso asia, joka nimenomaan minusta niveltyy vahvasti tähän osallistavaan sosiaaliturvaan, niin tämä palveluiden ja etuuksien erillisyys. Se, että meillä on vuosikymmeniä kehittynyt etuusjärjestelmä ja meillä on kehittynyt palvelujärjestelmä ja niillä on hirveän vähän yhtymäkohtia. Ja ainahan me ollaan puhuttu näistä passiivituista, kuten toimeentulotuki, että ihminen voi saada pitkään sitä tai työttömyyskorvausta ilman, että on sitä varsinaista apua eteenpäin. Ja nyt tämä ajattelu, tämä niin kuin oivallus ikään kuin nousi kaikilta. Tämä tuli seurantaryhmästä, projektiryhmästä, tämä tuli kansalaisilta, tämä tuli asiantuntijoilta ympäri Suomen. Tämä tuli erittäin vahvasti läpi ja tämä eteni jopa niin, että jopa meidän seurantaryhmän kovat ekonomistit alkoivat sanoa ääneen, että he ovat aina ajatelleet, että esimerkiksi työhön kannustavuus syntyy sen viivan kautta, jossa katsotaan, että paljonko sinun tulosi nousevat käteen ja saamasi tulos nousevat, kun menet töihin tai palkkasi nousee. Tiedätte varmaan, mitä tarkoitan sitä viivaa. Ja nyt he alkoivatkin ajatella, että ehkä sillä ihmisen kohtaamisella ja tukemisella voi sittenkin olla jopa suurempi vaikutus kuin sillä,
että ihmiset laskisivat vain sen, että montako euroa käteen jää. Ja tämän he sanovat siellä ihan ääneen ja ovat jakaneet sitä myöhemminkin. Eli ollaan niin kuin tietyllä tavalla avattu silmät sille, että todellakin näinkin on. Sitten yksi asia oli tietenkin teillekin varmasti hyvin tuttu teema, se, että me tiedetään, että pitkällä tähtäimellä taikka pitkällä aikajänteellä, kun katsotaan, niin toimeentulotuki, jonka piti olla lyhytaikainen ja määräaikainen ja viimesijainen, niin siitä on tullut monelle hyvinkin pitkäaikainen. Ja se kertoo, että järjestelmä ei kokonaisuutena toimi oikein, jos kerran sen viimesijaisen tuen rooli on korostunut ja muuttunut. Sen lisäksi meillä oli erittäin paljon puhetta ihan tehtävänannosta lähtien siitä, että sosiaaliturvajärjestelmä on niin pirstaleinen ja monimutkainen, että sitä on ihmisten todella vaikeaa hanskata ja sen korjaamista tarvitaan. Ja tähän on meillä nyt niin kuin aivan erinomainen ajuri, koska tämä tulorekisteri on nyt otettu käyttöön ja se täydentyy ensi vuoden aikana. Ja tämä mahdollistaa digitalisaation ja myöskin ihan laajemmin tekoälyn käytön ihan uudella tasolla. Ja tämä on ikään kuin semmoinen hyvä paikka katsoa, että nyt kannattaisi uudistaa. Tämä monimutkaisuus ja vaikeaselkoisuus, niin tähän on jo pitkään tunnistettu, että esimerkiksi lyhytaikaisen työn vastaanottaminen voi monille olla se, että eivät uskalla ottaa sitä vastaan, koska pelkäävät, että etuudet katkeavat tai putoavat. Ja kun elätään kädestä suuhun hyvin niukassa tilanteessa, jossa vielä ajattelukin sit kapeutuu ja lyhenee siihen lyhytaikaiseen hyötyyn, niin ei ole sitä riskinottokykyä sit siinä. Ja tämä on ei tietenkään ole kattava kuva siitä, miksi sosiaaliturva vaatisi uudistamista, tai tämä ei ole tieteellinen analyysi, vaan me muistutaan, että tämä on nyt se, johon meidän parlamentaarinen seurantaryhmä on yhteisesti sitoutunut. Ja seurantaryhmä todella sitten linjasi niitä tavoitteita, eli mihin tulevaisuuden sosiaaliturvassa tulisi pyrkiä, mitkä olisivat ne yhteiset tavoitteet. Ja me todettiin, että tässä on 5 tällaista peruspilaria, joilla lähdetään sitten jatkossa niin pitkälle kuin mahdollista näitä säilyttäen etenemään. Eli sanallisena ne on tässä pitkän tähtäimen tavoitteet mahdollisimman pitkälle ohjaavat näitä seuraavien hallituskausien uudistustyötä. Mä sanon heti tässä kohdassa sen, että me todellakin keskustelimme avoimesti siitä, että mahdollisimman pitkälle nämä ohjaavat. Eli nykypolitiikassahan ei ole tapana tehdä sellaisia kassakaappisopimuksia, että sitoudutaan johonkin ja sitten vaalien jälkeen pysytään siinä, vaan pyrittiin luomaan tätä yhteistä näkemystä, joka sitten kestäisi. Ensinnäkin niin tämä huolenpitämisen velvoite, sosiaaliturvan tulee vastata perustuslain mukaisesta huolenpitämisen velvoitteesta. Seurantaryhmä halusi aloittaa tällä peruspilarilla, joka siinä kuvassakin on siellä ihan keskellä. Ja nyt teille, jotka haluatte semanttisesti katsoa näitä sanoja, niin tämä huolenpitämisen velvoite tässä ei tarkoita sitä, että siitä yhdestä perustuslain pykälästä olisi osa jätetty pois, vaan perustuslaissa on todella monta pykälää, jossa tämmöistä sosiaaliturvan oikeusperustaa määritellään, ja me emme lähteneet missään tapauksessa luettelemaan niitä kaikkia. Tämä kattaa sen kokonaisuuden ja sen hengen ja ajatuksen siitä, että haluamme edelleenkin pitää toisistamme huolta. Toinen on sitten tämä, joka koskettaa teitäkin hyvin lähellä. Seurantaryhmä yhteisesti totesi, että sosiaaliturven tulee omalta osaltaan, me ymmärrämme, että sosiaaliturva ei ole elämän keskipiste, mutta omalta osaltaan vastata ihmisten osallisuuden ja merkityksellisyyden tarpeisiin sekä tukea työllisyyttä, aktiivisuutta ja elinikäistä oppimista. Ja tämä on aika iso linjaus parlamentaariselta seurantaryhmältä, koska kyllä mä olen tässä työssäni selkeästi nähnyt, että ei läheskään kaikille ole automaattista se, että sosiaaliturva ja työllistyminen kytketään yhteen. Se ei ole välttämättä nähty itsestään selvänä, vaan tässä on nyt yhteisesti näin todettu ja linjattu ja se hyväksytty, samoin kuin tämä oppimisen mukanaolo ja todellakin tämä osallisuuden ja merkityksellisyyden tarpeet, että ne ovat mukana siinä ajattelussa.
Sitten tämä sosiaaliturvaan kuuluvien palveluiden ja etuuksien entistä parempi yhteen nivoutuminen otettiin ihan yhdeksi peruspilariksi. Nähtiin, että jos jatketaan näiden kahden järjestelmän erillistä kehittämistä, niin ei päästä hyvin eteenpäin. Ja sitten tämä yksilön oikeuksien ja velvollisuuksien tasapaino, joka on sopusoinnussa julkisen talouden kanssa. Tämähän nyt peilaa siihen vähenevään työikäiseen väestöön ja moneen muuhun asiaan, eli siihen, että kun valmistellaan sosiaaliturvaa, niin siinä täytyy myös tämä realiteetti, reaalimaailma olla mukana, että tämä julkisen talouden kestävyys ymmärretään. Ja sitten tietenkin tämä sosiaaliturvan tulee olla nykyistä selkeämpi ja ymmärrettävämpi. Tämä selkeytys tässä hankkeen aikanakin ja näissä tuotoksissa puhutaan monissa kohdissa selkeyttämisestä ja monet puolueet puhuvat etuuksien yhteen nivomisesta tai yhdistämisestä. Me ollaan puhuttu koko aika tästä, että selkeämpiä kokonaisuuksia ja selkeyttämistä, koska me ajatellaan, että näitä selkeytystä voidaan hakea joko lainsäädännöllä yhdistämällä etuuksia tai myös ihan digitaalisesti. Eli se ei aina välttämättä tarkoita, että tehdään uutta lainsäädäntöä, vaan se voi tarkoittaa sitä, että tehdään se asiakkaalle yksinkertaisemmaksi, koska tekoälyllehän nämä meidän säännöt ja lait eivät ole liian vaikeita, jos me osataan ne sinne tekoälylle ensin antaa. Ja miten tämä sitten... Me kehitimme myös sitä yhteistä suunnitelmaa ja yhteistä toiminnan karttaa, vaikka vielä ei toki olla siinä toimintavaiheessa. Pitkän aikavälin tavoitteet muodostaa nämä äskeiset, nämä peruspilarit on ne pitkän aikavälin tavoitteet, joita mahdollisimman suurelta osalta kestäisivät sitten yli. Ja sovimme vahvasti sen, että vaiheittainen uudistus on olennaista, eli kaikki tahot ymmärtävät sen, että jos halutaan tehdä suuria uudistuksia, niin ne on paloteltava ymmärrettäviksi osiksi. Ja sitten niin, että eri vaiheissa katsotaan sitä. Tämä parlamentaarisuus, sitä pidettiin hyvänä, samoin tätä poikkihallinnollisuutta ja eri alojen asiantuntemusta mukana ollen. Ja erikseen todettiin tämä asuminen ja tämä palveluiden kehittäminen tähän äskeiseen viitaten, niin todettiin erikseen, että kun nähdään, että palvelut ja etuudet paremmin yhteen, niin se nähtiin, että se pitää joka tapauksessa valmistelussa olla osana mukana. Mutta sitten tämä asuminen. Kun me aloitimme työn, niin oli aika isoja ja vähän epärealistisiakin ajatuksia monilla siitä, että asumistukea jollakin tavalla muokkaamalla pystyisimme ratkomaan näitä kalliin asumisen ja asumiskustannusten ongelmia. Mutta me paneuduttiin aika paljon sitten tähän asumiskysymykseen. Meillä oli iso foorumi siitä ja meillä oli erilaisia kysymyksen asetteluita heti alusta lähtien ja me pohdimme sitä aika paljon ja kokeilimme laskennallisesti joitakin asumistuen rakenteellisia vaihtoehtoja, joita seurantaryhmä halusi, mutta päädyimme siihen lopputulemaan, että ei kannata lähteä linjaamaan asumistuesta jotakin sementtiin asti laitettavaa, vaan ennemmin kannattaa ajatella niin, että asumistukea tulee tarkastella osana asuntopolitiikan kokonaisuutta, koska asumisen tukemistahan on muutakin kuin tämä asumistuki ja näiden kaikkien pitää olla synkronissa ja jos halutaan puuttua kalliiseen asumiseen pääkaupunkiseudulla, niin asumistuki ei ole se väline, jolla se ratkeaa, vaan siinä täytyy olla tämä iso kokonaisuus. Ja tämä yhteisesti hyväksyttiin ja tätä on puolueetkin tuoneet nytten kyllä hyvin esille. Hetkinen, mulla piti tuossa olla yksi kuva vielä, mutta se taisi nyt mennä väärään kohtaan. Mutta sitten siitä poliittisesta päätöksenteosta. Me tosiaankin haettiin tätä, että mistä olemme yhtä mieltä. Ja niitä löydettiin yllättävän ja ilahduttavan paljon. Suoraan sanottuna, kun me aloitimme työn, niin me ei varsinaisesti ajateltu, että me saataisiin tällaista yhteistä näkemystä näin paljon niin kuin kirjattua, vaan silloin me enemmänkin panostettiin siihen, että me ymmärrettäisiin nämä peruslinjaukset samalla tavalla ja tiedettäisiin, mistä puhutaan, kun puhutaan sosiaaliturvan uudistamisen valinnoista. Mutta tässä matkan varrella kävi sitten niin, että nämä perusvalintojen pohjalta tehdyt nämä vaihtoehdot, joita me kutsutaan aihioiksi, niin
ne ikään kuin menetti merkitystään, kun meillä yhä enemmän ja enemmän niistä asioita alkoi nousta siihen yhteiseen kenttään. Eli kun me muodostimme kolme vaihtoehtoa sen ilmiökartan ja vaihtoehtokartan ja seurantaryhmän linjausten pohjalta lähdettiin rakentamaan kolmea vaihtoehtoa, niin sitten kun me työstettiin niitä, niin alkoi näyttäytyä, että tässähän on sama, kaikissa näissä on tämä samaa. Ja siitä me nostettiin ne tähän yhteiseen osaan. Ja näin ollen sitten selkeytyi ja kiteytyi se, mistä todellakin tarvitaan niitä valintoja. Ja nyt näissä vaihtoehdoista on todella tärkeää muistaa se, että tämä hanke ei sinänsä esitä eikä suosita mitään ratkaisuja. Me ollaan toimittu tässä parlamentaarisesti. Eli projektipäällikkönä minäkään en ole ottanut missään kantaa minkään puolesta tai vastaan näiden vaihtoehtojen, vaan ne on meidän parlamentaariselle seurantaryhmälle kuvattuja vaihtoehtoisia etenemistapoja, jotta he näkevät, mitä nämä perusvalinnat sitten tuottavat. Ja tämä oli tosi aika vaikeaa esimerkiksi meidän asiantuntijoille monta kertaa. Ja seurantaryhmä ei tosiaankaan allekirjoittanut näitä vaihtoehtoja, eikä ollut missään vaiheessa tarkoituskaan, että niistä haettaisiin yksimielisyyttä, vaan todellakin koko ajan ajatus oli se, että kuvataan kolmea erilaista, keskenään erilaista vaihtoehtoista etenemistapaa, jotta nähdään reaalisesti, mitä se tarkoittaisi sosiaaliturvan järjestelmälle. Että näistä kyllä keskusteltiin ja he näitä linjas pitkin syksyä vielä sitten muuttivat niitä. Mutta tässä on nyt yksi kuva. Meillä on verkkosivulla sellainen tämä sama kuva A4:sena. Siellä on myös palveluista sitten sitä osiota, mutta mä en saa tähän diaan mahtumaan kaikkeen. Niin me tehtiin tällainen linjaus, että kun halutaan kolme erilaista vaihtoehtoa, niin me kuvattiin näiden perusvalintojen kautta nämä vaihtoehdot ja tehtiin jokaisesta erilainen. Kotitalouskohtainen ja vastikkeellinen vaihtoehto, kotitalous- ja yksilökohtainen ja vastikkeellinen vaihtoehto, siis se yhdisti kotitalouskohtaisuutta ja yksilökohtaisuutta ja toisaalta sitten tämmöinen yksilökohtainen ja vastikkeeton vaihtoehto. Ja niin, että me halusimme päästä keskustelemaan nimenomaan näistä periaatteellisista lähestymistavoista, ei niinkään siitä, että mitkä kaksi etuutta laitetaan yhteen tai mitkä kolme etuutta kuuluvat samaan koriin. Ja sen takia me tehtiin mahdollisimman simppeli, yksinkertainen perusratkaisu näille etuuksille. Tehtiin yksi etuus, jossa on kaksi porrasta, paitsi tuossa kolmannessa, joka on kokonaan vastikkeeton ja siihen ei synny sitä porrasta. Siinä oli syksyllä vielä porras siinäkin, mutta sitten seurantaryhmä linjasi, että halutaan yksi vaihtoehto, jossa ei ole minkäänlaista yhteiskunnan kontrollia. Ja tässä kolmannessa vaihtoehdossahan meillä oli nimenomaan sellainen, että perustaso oli yksilökohtainen ja vastikkeeton, ja sitten päälle sai osallistumalla, monellakin tavalla osallistumalla sai sen lisäosan. Ja tässä keskimmäisessä, kun se on vastikkeellinen, niin siinä ajatus on, että sen lisäosan saa, kun osallistuu työllistymistä, osaamista tai kuntoutumista edistävään toimintaan ja samoin täällä vasemman puolimmaisessa on se vastikkeellisuus sisällä. Ja tässä vasemman puolimmaisessa, joka on siis kotitalouskohtainen, meillä oli siinä työn vaiheissa sana perhe, mutta me päädyimme kirjaamaan ne tällä tavalla hyvin teknisesti nämä aihiot lopuksi. Koska tämä sana perhe esimerkiksi, niin huomattiin, että aivan asiantuntijoillakin meni vähän niin kuin ajatus jotenkin väärään suuntaan, kun puhuttiin perheestä, että he ajattelivat niin kuin perheyhteyttä enemmän kuin sosiaaliturvaetuuksien rakennetta. Koska kotitalouskohtaisessa vaihtoehdossahan, jos sosiaaliturva on kotitalouskohtaista, niin sehän tarkoittaa sitä, että perheen sisäinen vastuu ja yksilönsä toimeentulosta kasvaa. Eli jos minä jään työttömäksi, niin katsotaan, että pärjäänkö minä mieheni palkalla vai tarvitsenko työttömyyskorvausta. Ja moni ei niin kuin huomannut tätä, kun siellä oli se sana perhe. Moni ajatteli vaan ja sanoikin, että se on hienoa, että perhe otetaan huomioon, että se on ihmiselle tärkeää. Niin me tehtiin tämmöiset hyvin kliiniset näistä otsikoista, jotta ikään kuin korostuu, että mistä tässä puhutaan ja tehtiin ne näkyväksi. Ja nämä nyt kuvastaa sitä, että ne perusvalinnathan ovat todellakin tämä, että onko meidän sosiaaliturva kotitalouskohtaista vai yksilökohtaista, onko meidän sosiaaliturva vastikkeellista
Ja jos on vastikkeellista, niin kuinka laajalti ja kuinka pitkälti, mihinkä osiin ulottuen? Vai onko se vastikkeetonta ihan täysin, jolloin siinä ei ole minkäänlaista yhteiskunnan kontrollia? Ja sitten tietenkin myös tämä syyperustaisuus tai syy- tai tarveperustaisuus tai sitten tämä universaalius. Mutta nämä tosiaan nämä aiheet, niin näitähän ei missään vaiheessa ajateltu, että tästä suoraan joku puolue ottaisi, että haluamme vaihtoehdon X, Y tai Z, vaan nimenomaan ajattelimme, että näillä pyritään tuomaan näkyväksi se, mitä nämä perusvalinnat tarkoittaa. Me tehtiin monenlaista, se, että verkkosivulta löytyy monenlaista tämmöistä taustatarkastelua esimerkiksi siitä, että kun puhuttiin niistä selkeyttämisestä, niin halusimme kuvata, että millaisia kokonaisuuksia esimerkiksi voisi muodostua, ja samalla halusimme ikään kuin näyttää sen, että miten paljon ja miten pieniäkin etuuksia meillä on. Eli kun päätöksentekijät lähtevät pohtimaan, niin halusimme muistuttaa, että jos halutaan muuttaa kokonaisuutta, niin silloin ei auta jostakin tuosta pienimmästä rivistä lähteä tekemään sitä sementoitua päätöstä ja sitä kynnyskysymystä, että tämä pitää mennä näin, vaan pitää muistaa katsoa tätä kokonaisuutta myöskin. Ja me tehtiin tosi paljon siellä kaikkia näitä, siellä on erilaisia kuvauksia siitä, että näitä rahavirroista ja muista. Ja todellakin niin tästä valmistelun jatkamisesta sit sovittiin, nämä vaihtoehdot ovat olleet niin kuin semmoisena apuna tunnistaa sitä, että mistä pitää poliittisesti päättää, ja me nimenomaan halutaan korostaa, että nyt jos lähetetään sosiaaliturvamallia tekemään, niin tarvitaan ne poliittiset linjaukset näistä isoista asioista, perusvalinnoista, jotta päästään tekemään sitä, ja vasta sit voidaan se yhteisesti sovittu tiekarttakin valmistaa. Tosiaankin näin sitä ajatellaan etenevän. Eli nyt meillä on tietynlaiset suunnat ja askelmerkit. Me ollaan yhdessä sovittu, että parlamentaarista työtä ja tehdään vaiheittain. Niin, ja nyt meillä on nämä peruspilarit, jotka me ollaan yhteisesti siihen sovittu. Ja ajatuksena on, että näiden pohjalta voitaisiin lähteä sitten hallituskausi toisensa jälkeen tekemään samansuuntaista uudistustyötä, jossa olisi tämä peruspilarien yhteinen ajatus. Tietenkin poliitikot vaihtuvat, hallituspuolueet vaihtuvat. Mikään se, mitä on tässä vaiheessa ikään kuin sovittu, ei välttämättä seuraa sinne seuraavalle kaudelle, mutta tämä oli erinomaisen hyvä yhteisen ymmärryksen ja yhteisen tahtotilan tunnistamisen paikka, ja todella saavutettiin sitä yhteistä paljon enemmän kuin uskallettiin toivoakaan, joten seuraavilla päätöksentekijöillä on nyt sitten se pallo hallussa, että miten he lähtevät sieltä tekemään. Ja kaiken kaikkiaan sit lisäksi seurantaryhmä totesi, että riippumatta siitä, millaisia poliittisia valintoja linjauksia tehdään, ja riippumatta siitä, missä vaiheessa niitä tehdään, niin heti hallituskauden alussa olisi mahdollista lähteä toteuttamaan näitä kahta osiota. Toinen on nimenomaan tämä palvelujen kehittäminen, ei pelkästään sosiaalityön ja sosiaalipalveluiden, vaan nimenomaan tämä osaamisen, työllistymisen, sosiaalipalveluiden yhteennivominen näiden etuuksien kanssa. Niin tämä on yhteisesti isosti tahtotilana ollut, että tätä voitaisiin lähteä joka tapauksessa viemään eteenpäin. Toinen on sitten tämä digitalisaation ja tekoälyn hyödyntäminen. Meillä on tässä oikeastaan semmoinen niin kuin kaksi trackia, josta sitten taas saa seuraava päätöksenteko valita. Toinen on se, että joka tapauksessa ja ilman muuta esimerkiksi Kelan prosesseja digitalisaation ja tekoälyn avulla voidaan sujuvoittaa, joustavoittaa ja tulorekisteriä hyödyntää ja vähentää sitä ihmisen juoksuttamista. Mutta sitten me ollaan myöskin avattu semmoinen vähän isompi. Me ihan sovimme, että projektiryhmän jäsen Työterveyslaitoksen pääjohtaja Antti Koivula valmisteli tämmöisen Plan D:n. Eli voisimme lähteä ihan vahvasti yhteiskuntana toteuttamaan tätä ihmislähtöistä yhteiskuntaa ja aloittaa sen tavallaan case sosiaaliturvasta, että koottaisiin nämä asiat sillä tavalla oman datan kautta yhteen, että ihmiset voisivat yhä enemmän hyödyntää sitä
tietoa, mitä heistä on, ja sujuvammin toimia. Tämä olisi iso kysymys, joka olisi koko yhteiskuntaa koskeva. Tietenkin tämä Aurora-tekoälykehitystyö on tässä taustalla. Ja asiantuntijoiden kanta on se, että meillä on tietovaradot, meillä on teknologia, ei tarvitsisi laittaa töpseli päälle. Että ongelmana on se, että se vaatisi niin valtavaa muutosta tähän meidän julkisen hallinnon palveluajatteluun ja tähän yleensä tähän mindsettiin, että jos ihminen yhä enemmän itse olisi ikään kuin ohjaavana. Ja se, mikä meillä on niin kuin lyhyen tähtäimen tavoitteena tässä, on nimenomaan se muistutus, että jos nyt seuraavat 4 vuotta jokainen hallinnonala, jokainen organisaatiotaho valmistelee itse yksinään jotain, niin sitten seuraavan 4 vuoden jälkeen, jos havahdutaan, että kaikki on nyt ihan erillisissä siiloissa taas, niin sitten kestää 30 vuotta saada ne nivottua yhteen. Eli nyt kun tämä tekoälyn käyttäminen julkishallinnossa alkaa lyödä kovasti itseään läpi, niin siitä pitäisi tehdä nyt valtioneuvostotasolla linjauksia. Ja mitä me sillä sitten niin kuin pitkällä tähtäimellä konkreettisesti ajatellaan? Mä tiedän, että Antti osaa selittää, että huomattavasti paljon paremmin, kun hänellä on pitkä Nokia-tausta ja hän on insinööri, mutta mulle tämä merkkaa suunnilleen sitä, tämä oma datan käyttö ja tämmöinen niin kuin kokonaan uusi MyData-sosiaaliturva, niin se tarkoittaa sitä, mä tiedän, tämä on kömpelö karvalakin esimerkki, mutta mä kerron tämän kuitenkin, mä otan sen riski. Eli kun meillä kaikilla nykyään alkaa olla nämä älykännykät ja yhä harvempi tarvitsee sitten sitä henkilökohtaista, niin jotenkin tämä ajatus siitä, mä käytin monta kertaa esimerkkinä, että mulla oli hanke päättymässä. Mitä tapahtuu tänä päivänä, kun mun hanke päättyy? Mä tiedän toki, että mulla on hanke päättymässä. Voi olla, että loppuun asti roikutetaan, että onko mulla joku jatko tai jotakin. Mutta joka tapauksessa mä ilmoittaudun työttömäksi. Kirjoittelen sinne sitten kaikenlaiset tiedot itsestäni. Ja ehkä sitten 3, 4 viikon, parin kuukauden sisällä, kun on pääsiäiset ja kaikki. Mulle joko soitetaan tai mä saan soittoajan ja mä soitan ja keskustelen virkailijan kanssa. Ja multa kysytään, että ootko tehnyt urasuunnitelma, ootko tehnyt työnhakusuunnitelman, hyvä juttu, jatka vaan. Ja sitten mä tietenkin laitan kassalle ja Kelaan ja eri paikkoihin näitä tietoja ja papereita. Mä haen vähän, mä etsin vähän työpaikkoja, mä googlailen ja käyn siellä sun täällä ja levitän sanaa, pistän LinkedIniin viestiä, että tässä olisi niin kuin resurssi käytettävänä ja niin edelleen. Mutta kun tässä menisi 2-3 kuukautta, kuukausi menisi varmaan aika vielä niin kuin sille aktiivisesti, parin kuukauden päästä, mä olisin tottunut jo siihen, että mä saan aamulla jäädä villasukat jalassa kotiin, pistää hellaan puita ja huomaisin, että lapsenlapsetkin tykkää tosi paljon siitä, että mummo on näin paljon kotona ja se löytyy täältä ja perhe tykkää, kun saa sairastuneelle lapselle hoitoapua ja oikeastaan mä tässä nyt pärjäänkin ihan hyvin, eihän tässä nyt mitään. Ja mä rupean vähemmän ja vähemmän mitään etsimään ja nykytilanteessa systeemi ei hirveästi mua häiritsisi. Tosiasiahan on tämä. Ja se, mitä me tavoitellaan tällä tulevaisuudessa, tällä MyDatalla, niin olisi se, että ei olisi eri organisaatio erillisiä reittejä. Vaan kun mulle olisi napsahtanut lomautusilmoitus tai siis työttömyysilmoitus jostakin, niin se kaunistaisi sellaisen tapahtumaketjun, johon mun ei tarvitsisi, niin kuin, kenenkään ei tarvitsisi välttämättä edes puuttuakaan. Vaan että jos mä olisin antanut appin kautta mahdollisuuden käyttää näitä tietoja, niin siellä tiedettäisiin mun koulutustaustani, mun työhistoriani, mun palkkatuloni tulorekisteristä. Mä saisin Kelalta tai kassasta tai jostakin tiedon, että paljonko mä saan työttömyyskorvausta. Mä rupesin saamaan koulutustarjouksia. Jos mulle tulee koulutustarjousehdotus, että tuolla olisi tuommoinen koulutus, niin mä saisin samalla tietoa, miten se vaikuttaisi mun tukeeni, mitä mä voisin saada. Mä saisin Kelalta tietoa, miten mun asumistukeni muuttuu, kun mä jään työttömäksi. Mä alkaisin saada niitä työpaikkaehdotuksia, koulutusehdotuksia jatkuvasti tänne, koska siihen ei tarvittaisi erikseen jotakin ihmistä aina soittamaan tai katsomaan. Ja mä pysyisin siinä trackillä koko aika. Mä en pääsisi siihen villasukkavaiheeseen vielä, vaan mulla olisi koko aika se elävä yhteys. Ja siinä olisi tietenkin se kuvake myöskin, että soitat tälle ihmiselle, se hoitaa sun asioitasi. Saatteko langan päästä yhtään kiinni? Että ajattelu olisi niin kovin erilaista silloin,
Kun nythän meillä kaikki kulkee aina sen kautta, että sun pitää kontaktoida joku viranomainen ja se hoitaa tämän sulle. Ja sitten nämä ruuhkautuu. Kun tämä pointti oli se, että jos mä oon antanut luvan tälle appille käyttää näitä mun tietojani, niin se pitäisi mut koko aika ajan tasalla. Ja me tiedetään, että se 3 kuukautta on se aika, jolloin ihminen jää todennäköisemmin sinne, niin tämä hyödyntäisi nimenomaan sitä, että ei tulisi niitä viiveitä, niitä odotuksia, niitä passiivisia paikkoja ollenkaan. Ja tämä on tietysti se pitkän tähtäimen, mutta tosiaan nyt niin kuin lyhyellä tähtäimellä toivotaan, että nyt tehtäisiin jotain linjauksia. Nämä meidän aineistot, nyt mun on pakko näin. Okei, mä en ollutkaan nyt enää netissä, niin sori, nyt mä en voikaan näyttää tuota verkkosivua, meinasin sen näyttää. Eli tämmöinen verkkosivu kuin vnk.fi, se löytyy kyllä, jos kirjoittaa Googleen, vaan VNK, tulevaisuuden sosiaaliturva. Niin siellä on semmoinen verkkosivu, johon on koottu kaikki nämä meidän loppuvaiheen analyysit. Siellä on paljon tämmöisiä analyysejä, esimerkiksi työllisyydestä ja väestöstä. Siellä on näistä meidän aihioista kuvaukset, tarkemmat tekstikuvaukset, laajemmat ja myöskin sitten laskelmia niistä. Siellä on monenlaista pohdintaa ja taustamateriaalia löydettävissä. Meillä on toki hengissä vielä ne vanhat VNK-toimisivut, mutta niissä on niin paljon asiaa siitä hankkeen tapahtumista ja muusta, että sinne ne lopputuotokset tietyllä tavalla olisi hävinnyt, niin sen takia meillä on ihan kokonaan uusi sivu. Ja näitä nyt sitten tosiaan, kun meillä oli kaikki puolueet tässä mukana, niin näitä meidän asioita näkyy kyllä puolueiden ohjelmissa, eri tahojen vaaliohjelmissa. Ja nyt me sitten odotamme ja katsomme, mikä on se päätöksenteko ja minkälaisia linjauksia seuraava hallitus tekee ja minkälaista työtä hallitus päättää lähteä tekemään. Ja se on sen mukaan sitten kaikki tämä jatko etenee. Mutta mä tarkoituksella halusin jättää tähän sitä keskusteluaikaa ihan reilusti, näin me sovittiin etukäteen, niin nyt meillä on oikeasti aikaa ja meillä on tosiaan maksimaalinen avoimuus ollut tässä ideana. Mä vastaan kaikkeen, mihinkä osaan ja mä ymmärtäisin, että nyt täytyy mikrofonia sitten kuljettaa, jos se on ehkä helpompi näin, että tehdään ensin, mä puhun ääneen ja sitten vasta ruvetaan vuorottelemaan, niin mikrofonin juoksutus sujuu. No niin, kiitos jo tässä vaiheessa ja pahoittelut, että vähän myöhästyin. Katsoin vähän aikataulun alkua väärin, mutta täällä oli jo kova tohina päällä ja hirveän selkeä tämä on tämä esityksenä. Ja itse näen nyt ensimmäistä kertaa sen kokonaisuuden oikein, että miltä se näyttää tämmöisenä, että paljon on ollut materiaalia ja erilaisia juttuja jo saatavilla pitkään. Mutta nyt niin kuin meidän kannalta on tietysti tosi tärkeää pohtia se, että meillähän tämä päivä keskittyy siihen, että miten me niin kuin nähdään tämän osallistavan sosiaaliturvan hankkeen tulevaisuuden visiot, että mitä me tästä kokeilusta ehdotetaan esimerkiksi nyt Elina Palolan kanssa. Eilen on puhuttu hallitusohjelmasta, mitä sinne yritetään saada. Sitten meillä on Karjalaisen Pekka tänään puhumassa sosiaalityön tulevaisuusselvityksestä, mitä sinne yritetään saada jotain mahdollisia jatkotoimia, pilotointeja. Ja sitten on tietysti tämä sosiaaliturvan kokonaisuudistus valtavana isona asiana, johon meillä pitäisi myös olla jotain sanottavaa. Eli nyt kannattaa sanoa, mitä mielessä pyörii ja sitten päivän mittaan jatketaan näitä ideoiden kokoamisia. Mutta olisiko nyt heti jotain semmoista päällimmäistä? Sanokaa rohkeasti vaan, Raija. Hei, minä olen Raija Grätär. Mulla jäi mietityttämään tämä digitalisaatio ja miten sitä voidaan hyödyntää, koska lähtökohtaisesti me ollaan tekemisissä semmoisten asiakkaiden kanssa, joilla se osallisuus on heikkoa, osaaminen on heikkoa, kognitiivinen kapasiteetti on heikkoa ja meille syntyy joka vuosi, oliko se nyt 5% syntyvistä lapsista on lievästi kehitysvammaisia. Ja he eivät tule koskaan oppimaan älykännykkää. Ja taas sitten semmoinen, joka jää työttömäksi, opettaja tai insinööri, niin se ei oikeastaan näitä palveluja tarvitsikaan.
että meillä on niin kuin iso väestöryhmä, joka ei tule osaamaan käyttää tätä omaa dataa sillä tavalla kuin kuvasit. Mitä te olette siitä miettinyt? Onko jollain muulla suoraan tähän vai vastaanko Raijalle suoraan? Joo, siis arvasin, tämä on aina se ensimmäinen kysymys. Siis tästähän on kysymys nimenomaan siitä, että suurin osa hyötyisi tämän tyyppisistä ja silloin se mahdollistaa sen, että ne, jotka tarvitsevat sitä henkilökohtaista ohjausta, niin myöskin sen saavat. Ja jos tämä mun kännykkävertaus on tietysti kauhean karvalakkimalli, koska siinä on vaan se pointti, että pitäisi olla poikkihallinnollisesti yhdistetty se käyttömahdollisuus, mutta siinä olisi myös hyvin tärkeää olla se kuvake, että voit soittaa tälle ihmiselle, se hoitaa sinun asiaasi. Mutta kaiken kaikkiaan niin tämä digitalisaatio ja tekoälyn käyttö voi muuttaa tätä järjestelmää niin merkittävästi, että me ei ehkä kyetä kunnolla niin kuin tässä vaiheessa vielä oivaltamaan, että mitä se sitten tarkoittaisi. Se tarkoittaisi nimenomaan sitä, että ne, joita on vaikea ymmärtää, niin ne ymmärtäisi paremmin. Eli ei puhuta nyt siitä, mitä on tähän asti digitalisaatiolla tehty. Tähän asti on tehty sitä, että nykyisiä systeemeitä on viety sähköisille lomakkeille, ja niistä on tullut paikkapaikoin entistä vaikeampia, ja edellyttävät entistä enemmän sitä apua ja tukea niiden täyttämiseen. Kun sen sijaan, jos puhutaan sen tyyppisestä digitalisaation ja tekoälyn hyödyntämisestä, että ihminen voi esimerkiksi tehdä sen yhden hakemuksen niillä tiedoilla, joita hänellä omasta elämästään on. Ja tekoäly siellä taustalla ohjaa sitten sen niihin etuuksiin ja niihin tilanteisiin, joihin tämä ihminen on tilanteessaan oikeutettu ja jotka hänelle sitten istuvat. Ja esimerkiksi digitalisaation avulla voitaisiin varmistaa sitä, että etuudet eivät katkea näissä työelämän muutostilanteissa, vaan etuudet voisivat jatkua ennallaan ja sitten tekoälyn avulla ne voidaan ne rahavirrat ohjata oikeisiin kohtiinsa siellä järjestelmän takana. Et jos ajatellaan digitalisaatiota ja tekoälyä semmoisena niin kuin asiakkaan semmoisena first deskinä, semmoisena help deskinä, jonka kanssa asiakas, semmoinen, että voidaan muodostaa sellainen mahdollisimman selkeä yksinkertainen rajapinta, jonka kanssa asiakas asioi. Ja kaikki se monimutkaisuus, hankaluus hoidetaan siellä asiakkaan edes niin kuin näkemättä sitä. Niin mä uskon, että se saattaisi paremminkin helpottaa sitä, että mahdollisimman moni voisi pystyä asioimaan itse. Mutta me ei todellakaan tarkoiteta sillä digitalisaatiolla pelkästään tätä älykännykkäasiaa, vaan meillä on tosiaan kaksi trackia. Meillä on se toinen on tämä nimenomaan tämä nykyisten prosessien sujuvoittaminen digitalisaation avulla, ja toinen on se sitten kaukana tulevaisuudessa tämä mahdollisesti tämmöinen appipohjaisuus, joka vaatii todella suuren mindsetin muutoksen siihen, että me kääntäisimme tämän ajattelun siihen, että julkishallinto palvelee sitä, auttaa sitä ihmistä hyödyntämään sitä omaa tietoansa. Ja se on tosi kaukana tulevaisuudessa varmasti vielä. Nyt tosiaan vaan pitää varmistua siitä, ettei lähetä siihen. Te tiedätte just, miten hankalaksi se menee, jos jokainen organisaatiotaho tekee ne omat appinsä. Kun aikoinaan ihminen saattoi käydä 5-6 virastossa täyttämässä papereita, hakemassa jotakin, saamassa apua. Ja puhuttiin ihmisten juoksuttamisesta luukulta toiselle. Tänä päivänähän se tilanne on se, että hän asioi 5-6 verkkosivulla, eikä ne keskustele keskenään yhtään. Ja eikä se tulevaisuus tule sitä yhtään paremmaksi, jos kaikki nyt kipin kapin siirtyy appimaailmaan ja sitten ihminen joutuu asioimaan 5-6 appillä. Se on tässä se meidän ajattelu, että nyt nämä pitäisi lyödä niin kuin yhteen ja niitä pitäisi rakentaa yhdessä. Mä oon niin vanha, että mä oon ollut kunnassa töissä, kun tuli ATK. Ja jos joku silloin olisi sanonut, että tehkää mitä teette ja käyttäkää mitä järjestelmää käytätte, kunhan varmistatte, että tieto kulkee yhteen. Mutta semmoista meillä ei ole enää varaa siihen, että kaikki tieto lähtee eri siiloissa, eri viranomaisen hallinnoimina ilman, että ihminen itse sitä pystyy hallinnoimaan. Se on se pääajatus tässä kokonaisuudessa. Mutta ehdottomasti tämä, että digitalisaatiolla voidaan näitä nykyjärjestelmän prosesseja sujuvoittaa. Meillä on Kela valmistellut semmoisen byrokratian purkupaketin, jo siinä oli heitä ohjaus- ja tukiryhmässä eri ministeriöiden edustajat. Se aineisto on siellä meidän verkkosivuilla luettavissa byrokratian purkupakettina. Se on sitä, mitä voidaan tehdä joka tapauksessa jo nykyjärjestelmällä.
Erittäin hyvä. Hyvä, kiitos. Ja varmasti tämä Rajan kommentti nyt on kuitenkin sillä tavalla aiheellinen, että monesti kun puhutaan digitalisaatiosta, niin ei sitten muisteta sitä, että pitäisi siinä rinnalla mainita se, että joku pitää olla tukemassa näiden palvelujen käyttöä kuitenkin. Että on olemassa varmasti valtava osa ihmisistä, jotka ei tällaisia tule koskaan hallitsemaan. Ja se tarkoittaa, että me tarvitaan sitten palvelevaa henkilökuntaa heitä varten. Ja tämä on otettava huomioon tässä uudistuksessa. Että jos ei sitä oteta huomioon, että ajatellaan vaan, että nyt suurin osa niitä hallitsee, niin sitten se uudistus tulee aika kalliiksi lopulta kuitenkin. Ja meillähän tässä nyt tulossa hyviä kokemuksia nimenomaan tästä digitaalisuudesta, algoritmeista ja erilaisista niin kuin ohjausjärjestelmistä tämän suhteen, että me ollaan tutkittu Kela-siirtoa ja havaittu siinä todella paljon sitten ongelmia, että millä tavalla tämmöinen niin kuin algoritmeihin ja digitaalisuuteen perustuva ihmisten tietojen siirto ja blokkaaminen toimii, niin siellä on aika paljon ongelmia sitten siinä, että ne ei siirry edes niinku yhdestä viranomaisesta toiseen. Mutta tuohon, mitä sanoit siitä, että joku appi ilmoittaisi, niin kyllähän nytkin on sillä tavalla, että ihminen saa automaattisesti ilmoituksen työpaikoista. Ei tarvitse kuin molliin laittaa sen automaatti-ilmoituksen, niin tulee joka päivä, että tämmöinen työpaikka on olemassa. Ja vieläkään ei ole siis, ei nyt ole mitään viranomaista enää siellä, että TE-hallinnon sivuilta voi lukea semmoisen mainoksen, että hoidathan asiasi mieluiten verkossa, etkä ota meihin yhteyttä. Et mä oon nähnyt ihan tämmöisen ilmoituksen siellä, että kyllä se on nytkin ihan itse hoidettava kaikki. Se on hoidettava itse, mutta se ajattelu lähtee siitä, että se viranomainen hallinnoi sun tietoja. Eihän tämä tietojen hallinta tarkoita välttämättä sitä, että jokainen osaa toimia sen tiedon kanssa, vaan se valinta ja se ratkaisu siitä hallinnoinnista on itsellä. Sehän on vähän eri asia kuin hallitsema tieto. Se ei ole ihan se, joo. Tästäkin on esimerkki USA:sta. Me just Meritan kanssa tilattiin kirja, Virginia Eubanksin kirja, joka on, en osaa ehkä lausua sitä hienosti, Automating Inequality. Ja hän on tutkinut niin kuin USA:ssa tällaisia automatisoituja sosiaaliturvajärjestelmiä, jotka on kehitetty varsinkin siellä länsirannikolla. Ja yhtenä esimerkkinä vaikkapa tämmöinen laaja asunnottomuuteen liittyvä algoritmipohjainen ilmoitusjärjestelmä, missä on niin kuin velvoitettu nämä toimijat itse sitten kirjaamaan kaikki tietonsa sinne järjestelmään, jotta sitten viranomaiset voisivat mahdollisimman hyvin tunnistaa, että kuka on palvelun tarpeessa. Tässä on myös hyvä semmoinen idea, vähän niin kuin meillä on Kela-siirrossa ollut, mutta sitten siinä on havaittu samoja ongelmia valtavan suuremmassa mittakaavassa kuitenkin kuin meillä, että nämä ilmoitukset on yleensä turhia, vääriä, koskee ihmisiä, jotka ei sitten kuitenkaan tule sinne ja heitä ei tavoiteta ja osoitteet vaihtuvat ja että näissä on niin hirveän paljon kaikkea, että mä toivoisin kyllä, että tämän digitaalisuuden niin kuin hehkuttamisen rinnalla myös tuotaisiin aina ne ongelmat, koska se kuulostaa helposti niin siltä, että tämä on niin kuin se tulevaisuuden visio, mutta myös se pitäisi tuoda yhtä avoimesti esille, että mikä on se digitaalisuuden kääntöpuoli. USA:ssahan ei ole suomalaisia tietojärjestelmiä. Että meillähän on tietopohja perusta aivan erilainen kuin USA:ssa, että ei USA:ta ihan voi suoraan verrata Suomeen. Ja ymmärrän toki tämän, että ei saa hehkuttaa, se on ihan totta, mutta se digitalisaatio tekoäly tulee. Me ei voida sille mitään. Meidän pitää valmistautua ja miettiä ne omat reunaehtomme sinne, ne riskit ja ne mahdollisuudet meidän oma systeemimme kautta. Moni on sanonut, että jollei julkishallinto lähde kehittämään tätä linjaa, niin tulee ulkopuolisia toimijoita, jotka kaappaa sen kentän. Sitten toiset sanoo, että no ei ihmiset anna sinne tietoja. No eikö anna? Kattokaa, mitä kaikkea ihmisetkin antaa pikavippifirmoille ihan kepeästi, kun ne saa 50 lainaa. Niin hän antaa sinne kaikki mahdolliset tietonsa. Samalla tavalla, jollemme me lähde uudistamaan yhteiskuntaa siitä suunnasta, että me hyödynnetään tätä tekoälyä, niin silloin käy niin, että tulee näitä yksityisiä toimijoita, jotka tarjoaa kansalaisille palvelua ja sitten ne optimoi sulle niin helpon ja hyvän sosiaaliturvan kuin ikinä, mutta ne ei ota huomioon millään tavalla sitä sun kasvun ja etenemisen ja sun niin kuin hyvinvoinnin näkökulmaa, vaan optimoi vaan sen etuustason. Ja siksi meidän täytyy niin kuin ottaa tämä huomioon. Ja kyllä me ollaan puhuttu paljon näistä ongelmista ja haasteista ja vaikeuksista, ja tässähän on ollut kokonainen tämä Aurora-tekoäly kehittäminen poikkihallinnollinen iso työryhmä
jatkuvasti koko tämän hallituskauden työssä pohtimassa näitä. Ei me tässä niin kuin olla pelkästään hehkuttamassa, me ollaan vaan halutaan muistuttaa, että näitä pitää lähteä linjatusti viemään poikkihallinnollisesti yhteisenä kokonaisuutena, eikä päästää sitä työtä pirstoutumaan jokaiselle hallinnonalalle ja sektorille ja organisaatiolle erikseen. Jos ei me nyt sitä nosteta, sitä lippua, niin me saadaan hävetä silmät päästämme, kun 4 vuoden päästä ollaan siinä, että kansalaisten pitää asioida hirveän monessa putkessa. Ja silloin vasta ne, jotka eivät kykene, niin ne ei todellakaan kykene enää tekemään mitään. Joo, mutta sen takia juuri se, että korostetaan, että siihen tulee ne palvelut rinnalle. Nyt sitä ei tuossa näy. Mutta olisiko jollain muulla sitten vielä tähän? Teillä on varmasti kokemuksia nyt oman työnne kautta, niin sanokaa se nyt ääneen. Tähän digitalisaatioon tai ihan mihin tahansa niin, muuhun asiaan. Tässä on nyt muitakin teemoja tullut. Tämä digitalisaatio oli vain yksi asia. Että sitten esimerkiksi eilen meillä oli hirveän hyviä esityksiä tämmöisestä yksilökohtaisen työn vaikuttavuudesta. Ja nämä keissit, joita käytiin ihan asiakkaatkin, oli täällä paikalla. He kertoivat, että se vaikuttavuus on kaikkein suurin silloin, kun heitä tavataan usein, tiivisti ja kasvokkain. Ja sama ihminen koko ajan. Et sieltä tuli näitä tällaisia kokemuksia. Mutta mä toivoisin nyt, että täältä koordinaattorit vaikka sanoisi jotakin. Eilen on oltu äänekkäitä, tänään on vähän hiljaisempaa porukkaa. Joo, kiitos. Hyvä esitys. Herätti paljon just ajatuksia ja kysymyksiä niin kuin tästä esimerkiksi tietosuojasta ja ihmisten löytämisestä tänne palveluiden piiriin ja muuhun. Että, niin kuin sä sanoit, puhuit tästä, että on tämä Jenkeissä tämä tekoäly, joka esimerkiksi auttaa tässä niin kuin asunnottomuuden tunnistamisessa, niin kyllä mä näen, että tästä olisi hirveä etu siinä nimenomaan, että pystyttäisiin niin kuin ehkä tämmöisellä varhaisella tunnistamisella niin kuin löytää niitä ihmisiä, jotka on siinä palveluiden tarpeessa. Mutta kyllähän sekin on just se, että siinä pitää olla se palvelut sitten kuitenkin siinä keihään kärkenä. Niinku, jos ajatellaan siitä, että kuinka suuri osa ihmisistä käyttää ihan normaalisti palveluja ilman ongelmia, ja sitten on se 10%, joka käyttää sen niinku 90% niistä palveluista, en nyt muista sitä suhdelukua, mutta kyllähän tämä niinku sille valtaosalle toimii varmasti ihan hyvin, ja ellei ole mitään ongelmia. Tietysti voidaan sitten heittää kysymyksiä tämmöisestä yksilön niinku tietosuojasta ja niinku siitä moraalisesta ongelmasta, että yhdistellään ihan hirveä määrä ihmisen niin kuin elämäntietoa jonnekin yhden katon alle, ja mikä siinä on sitten se niin kuin yksilön tämmöisen tietosuojan kysymykset sun muut. Mutta just se, että se kohdistuisi sit silleen se tämmöisen tiedon kerääminen, että siellä autettaisiin löytämään niitä ihmisiä, jotka on sen kasvokkaisen tuen tarpeessa, niin myös sen niin kuin tuen äärelle. Että ei unohtuisi se siitä niin kuin kehittämisestä. Sehän on yksi vahva tämä ennakoiva tieto, niin se on yksi vahva träkki. Tervetuloa Suomi-areenalle ensi kesänä keskustelemaan. Yritämme saada tietosuojavaltuutetun sinne yhdeksi keskustelijaksi näistä. Tässä Aurora-tekoälykehitysohjelmassahan on tehty tosi paljon työtä justiin tämän tietosuojakysymyksen ja muuta. Tämä MyDatahan on se, joka on niin kuin oikeastaan ainoa kestävä tie juuri näiden tietosuojakysymysten näkökulmasta. Joo, hei. Mä oon tuolta Kuopiosta ja on koordinaattorina Salosen Sanna on. Mulla tuli, meinasin just tuota samaa, mitä edellinenkin just sanoi, että varmaan tähän kehittyy myös tämmöisen ATK-taitoinen ole. Niin tuo semmoinen ajatus justiinsa, että jos ihminen ei reagoi, vaikka hakisi jotain, niin se automaattisesti lähti semmoiseen, että henkilökohtaiseen palveluun. Mutta toki kun lähden nyt kuuntelemaan koko tätä ajatusta muuta, niin tulee kyllä mieleen sitten, niinku, että tuleeko iso veli valvomaan meitä kaikkia. Niinku, että ollaanko me sitten joka tapauksessa niinku kansalaisina täällä semmoisena, että joo, nyt tuloo. Tämä näköjään saa palkkaa, annetaanpa hänen olla hissukseen, mutta pidetään niin kuin kaikki jossain rekisterissä. Siis mehän olemme tulorekisterissä jo kaikki, eli tulorekisteri kokoaa sekä tulot että etuudet.
että ne olisi nyt niin kuin käytettävissä. Ja tämähän on iso keskustelu, mitä tästä on käyty. Mutta älkää nyt hyvänen aika ajatelko, että koko tämä sosiaaliturvan uudistaminen on vaan tätä digitalisaatiota, että tässä on aika paljon asioita. Digitalisaatio nähdään välineenä näiden selkeämpien kokonaisuuksien valmistelemiseen, mutta tässähän on tosi paljon ihan muutakin. Ja nimenomaan tämä MAIDA-tähän on juuri se, että se ei tarkoita sitä, että viranomainen hallinnoi, vaan että itsellä on se valta ja sitä kautta tosiaan haetaan näitä. Tämä tämmöinen ennakoiva tietojen yhdisteleminen, niin sitähän on nimenomaan jo vähän niin kuin haettu ja kokeiltu. Ja esimerkiksi Kelallahan on jo nyt semmoinen käytäntö, että kun, mä en muista nyt ihan tarkkaan, että miten se meni, mutta oliko se niin, että jos nuoren opintotuki katkeaa eikä haeta muuta tai jotakin, että ei niin kuin selkeä, ei ole joku armeijan lähtö tai joku semmoinen siinä kohdassa, niin he soittaa sille nuorelle ja kysyy, että mitäs nyt. Eli juuri tämä, että voitaisiin paremmin tunnistaa sieltä massasta ne, jotka tarvitsevat. Mutta että nimenomaan nämä eettiset kysymykset tässä on ne suurimmat. Joo, Merita Jokela, THL. Mä halusin ehkä tuoda vähemmän kriittisen puheenvuoron. Mä mun mielestä siis, tai olen sillä tavalla vakuuttunut siitä, että kyllä tämä niin kuin pidemmän päälle, niin kuin sanoit, niin ei tässä niin kuin, ei me voida ajatella, että digitalisaatio ei millään tavalla vaikuttaisi ihmisten elämään tulevaisuudessa, ja sen takia on myös ihan hyvä, että niin kuin etuudet ja palvelut jollain tavalla siihen kytkeytyy, ja me tosiaan tutkitaan tässä osallistavan sosiaaliturvan kokeilussa myös Kela-siirtoa ja siihen liittyvää just tätä niin kuin e-totujärjestelmää. Ja siinä tosiaan siis, että siinä on ongelmansa, mutta mä jotenkin myös haluaisin ajatella, että se on, niin kuin just tässä on tullut esille, että kun suurelle, tai että on kuitenkin niin kuin suuri osa ihmisiä, joilla ei ole välttämättä niin kuin tarvetta pidempiaikaisille palveluille, että heillä on niin kuin etuudet siinä ensisijaisesti, mutta sitten just se, että mikä on tällä hetkellä vielä kehitysvaiheessa, että millä tavalla tunnistetaan ihmisiä, jotka niin kuin pääsisi sinne ja tarvitsisi palveluita. Mutta en toki, niin kuin, että mä en sitten taas halua ajatella myöskään, että se ei olisi mahdollista tai että nämä olisi jotenkin toisensa poissulkevia asioita. Mutta sitten mä haluaisin, kun tässä esityksessä oli kuitenkin aika paljon muutakin kuin digitalisaatiota, joka toki on mielenkiintoinen aihe sekin, mutta mua kiinnostaisi, että millä tavalla te päädyitte niihin kolmeen eri aihioon. Joo, me päädyttiin oikeastaan, mä näytänkin täältä aikaisemmin. Se on selvemmin nähtävissä vielä siellä meidän verkkosivulla, mutta tämän ilmiöpohjan kautta tunnistettiin se, että mihin asioihin me halutaan tavallaan tämän sosiaaliturvan kiinnittyvän. Sitten me muodostettiin viime keväänä tämmöinen kuuden mielikuvituksellisen vaihtoehdon tämmöisen kuusi tällaista profiloivaa, hyvin kärjistävää vaihtoehtoa, jotka olivat silloin, ne aseteltiin tälle löyhästi, tälle syyperustainen, universaali ja vastikkeellinen, vastikkeeton janalle, ei mitenkään hirveän tarkasti, koska yksikään järjestelmähän ei ole puhtaasti jotakin, vaan niissä on aina yhdistelmiä. Ja me nimettiinkin nämä tällä tavalla hyvin kärjistävästi ja profiloivasti. Siellä on minimiturva, jolla me pyrittiin kuvaamaan, että mikäli valtion tilanne olisi se, että meillä ei yksinkertaisesti ole rahaa, niin mihinkä silloin se minimaalinen turva, että miten me sitten se minimitaso toteutettaisiin, miltä se näyttäisi, jos lähdettäisiin siitä, että hyvin minimitasolla mennään. Sitten siellä on tämmöinen vaihtoehto kuin työn tukeminen, eli profiloitiin niin, että entä jos koko sosiaaliturva ja kaikki nämä ilmiökartan alueet ikään kuin yhdessä tähtäisivät vain ja ainoastaan työllistymiseen ja työn tukemiseen. Miltä sosiaaliturvamme näyttäisi silloin? Sitten siellä on tämä keskellä tämmöinen yksinkertainen järjestelmä, että kun monet puolueet sanoivat viime keväänä vielä, että järjestelmän pitää olla yksinkertainen, niin miltä se näyttää sitten, jos sosiaaliturvan tärkein idea on olla yksinkertainen? Sitten siellä on tämä osaamisen kasvu. Mitä sosiaaliturva näyttäisi, jos valjastamme kaikki järjestelmät tukemaan osaamisen lisäämistä?
Sitten siellä on tämä oranssi, on tämä laaja osallistuminen. Entä jos asetamme sosiaaliturvan tavoitteeksi sen, että ihmiset osallistuvat? Ja se ei tarvitse tarkoittaa työllisyyttä, vaan osallistumista. Ja sitten tuolla oikeassa reunassa oli tämä vapaa-valinta, joka tarkoitti semmoista optimaalista vapautta ja perustui sille ajatukselle, että Suomella on tapahtunut noin Nokia-potenssiin 5, eli olemme hyvin vauraita. Ja näissä kaikissa, nämä löytyy edelleenkin se, että verkkosivut, näissä kaikissa lähdettiin siitä, että on joku tavoite ja kuvattiin, millaiseen yhteiskuntaan tätä vaihtoehtoa kuvittelemme, miten me ajattelemme ihmisen toiminnasta tässä vaihtoehdossa ja sitten vasta sen vaihtoehdon keskeiset piirteet. Ja tästä kävimme erinomaisen keskustelun. Seurantaryhmä sai ne toki ennalta ja ne oli verkkosivullakin ennen kokousta. Seurantaryhmä kävi niistä erinomaisen keskustelun ja totesi, että tätä halutaan, tätä emme halua. Tässä on näitä piirteitä ja tuosta halusimme tuota. Ja he silloin linjasivat, että he haluavat, että valmistelemme 3 keskenään erilaista vaihtoehtoa. Ja ne painotukset rakentuivat siitä, miten he linjasivat tästä vaihtoehtokartasta. Ja ne päätyivät silloin tähän, että yksi vaihtoehto korosti perheen vastuuta ja työntekoa. Toinen vaihtoehto korosti työtä ja osaamista, jotka seurantaryhmä vahvasti näki, että ne kuuluu yhteen. Ja tuo kolmas vaihtoehto korosti osallistumista ja omaa valintaa. Ja nämä sitten tosiaan pikkuhiljaa tässä matkan varrella niitä koko aika kehitettiin ja muodostettiin ja sillä tavalla sitten haettiin sitä muotoa. Ja vaikka meillä on se linja näissä, että kaikissa koko sosiaaliturvassa nähdään, että palveluita tulee kehittää, palvelut ja etuudet yhdessä. Mä toivon, että te kuulitte mun äskeisestä puheenvuorosta myös sen, eikä vaan sen itseohjautuvan datan käytön, joka nyt tuntui nousseen teille niin kuin ainoaksi asiaksi. Me joka vaihtoehdossa koko aika puhuttiin, että palvelut ja etuudet, molempia kehitetään, mutta niissä on hiukan erilainen kuvauksissa, vähän erilainen rooli sillä palvelulla, mikä sitten tämän ikään kuin vaihtoehdon ideologian mukaan syntyi. Tällä tavalla päädyttiin näihin ihan tällaisen kehkeytyvän prosessin kautta. Hei vaan, mun nimi on Mari Hekkala, mä oon Tampereen kaupungilta ja toimin koordinaattorina tässä kokeilussa Tampereella. Mulla on 3 kommenttia oikeastaan tähän. Ensimmäinen on tosiaan se, että vaikuttavasta työstä on tämänkin kokeilun aikana tullut merkkejä siitä, että erityistä tukea tarvitsevien ihmisten kanssa, vaan se toinen sielu, toinen ihminen on oikeastaan se vaikuttava yhdistettynä siihen valtaan, mitä sillä toisella on käytettävissä kaikissa järjestelmissä. No, sitten mä olin apteekkityössä aiemmin ja seurasin sitä aikaa, kun e-resepti lanseerattiin ja kantapalvelu. Ja se tehtiin täysin väärinpäin. Siitä puhuttiin viranomaisten ja tutkimuksen työkaluna, eikä ihmisten maidatana. Ja se oli jotenkin hirveän surullista olla siinä tiskillä töissä ja myydä lääkkeitä ja selittää ihmisille, että niin kuin tässä on sun valinnasta kyse, että sä päätät, haluatko sä antaa nämä tiedot vai et. Eikä sitä alalla sisälläkään ymmärretty. Että kaikki panos nyt vaan sit siihen, että kyllä mäkin olen tämän maidatan kannalla. Se on viisas ja hyvä väylä, mutta sillä tavalla, että se lanseerataan niin, että se on ihmisten oikeasti oma. Eikä niin, että se on vaikka tutkimusdataa. Ei siitä näkökulmasta. No sitten tämä tiedon kertyminen ja louhinta ja tämmöinen, niin tulee vähän semmoinen faljattu fiilis, että onko tämä nyt sitten semmoista hallintaa etäältä siinä mielessä, että systeemit alkaa piippaamaan ja hälyttämään, kun ihmisestä kertyy jotain tietoa. Ja sitten näitä ihmisiä aletaan niin tämmöisen riskiajattelun kautta lähestyy. Et mitä jos kansalaisia ei nähtäisikään riskeinä, vaan apua tarvitsevina ihmisinä? Kumpi puoli tässä niin kuin digimaidata setissä tulee esiin?
se ihmisen oman valinnan mahdollistaminen, se, että häntä otettaisiin eteenpäin siinä kohdassa, kun hän sitä tarvitsee. Mutta muistakaa nyt tosiaan, mä vielä kerran sanon tämän. Me valmistelimme sosiaaliturvan kokonaisuudistusta, jossa Plan D, eli tämä digitalisaatio, se on toisaalta väylä, se nykyjärjestelmän selkeyttämisen väylä selkeiden kokonaisuuden luomiseksi. Ja tämä isompi MyData-kuva, se on kysymys koko yhteiskunnan valinnasta, jossa sosiaaliturva voisi olla yksi keissi. Ja se on vahvaa tulevaisuutta. Älkää ajatelko, että sosiaaliturvauudistus oli vain ja ainoastaan tämä. Ei missään tapauksessa. Mutta erittäin hyvä pointti tämä kantapalvelun lanseerausviesti, ja tämä pitää muistaa. Ja nimenomaan tämä, että näillä tämmöisillä ennakoivilla skannauksillahan voidaan niinku tavallaan tunnistaa tyyliin niinku ihmisryhmiä, jotka tarvitsevat niitä tilanteita, joissa esimerkiksi ihmiset putoavat etuuksilta, ja näin ollen niinku tavallaan oppia varomaan niitä kohtia paremmin. Eikä niinkään, että yksittäisen henkilön kohdalla alkaisi piipata. Hyvä kuvaus tuo. Mä olen nähnyt henkilökohtaisesti, kun tämmöisellä anomisoidulla tiedolla, eli tiedolla, jossa ihmiset on henkilötunnuksilla toki leimattu erilaisiin palveluihin, Kelan korvauksiin, kaikkiin sisälle, mutta sitten kuitenkin totta kai tutkimusta varten anonymisoitu, niin tällaisesta tiedosta, kun saatiin kuva siitä, miten ihmiset, tietyn sairausdiagnoosin omaavat ihmiset käyttävät kaupungin palveluita, niin mä olen nähnyt, miten kaupunginjohtajan leuka loksahti auki, koska hänellä oli ihan erilainen palikkakuva, minkä asiantuntijat olivat hänelle piirtäneet, että miten ihmiset kulkevat palvelusta toiseen. Että ensin on tämä taso, sitten on toi ja sitten on tuo. Sitten kun tehtiinkin silleen niin kuin todellisen reaalielämän pohjalta se kuva, että miten ne oikeasti ne ihmiset käy niissä palveluissa, missä he käyvät ja missä he eivät käy, mihinkä se painottuu. Se oli aivan erilainen kuin se laatikkoleikki, koska meillä ei ole ollut mitään käsitystä siitä, mitä se reaalimaailma on. Ja tällaisissa niin kuin prosessien ymmärtämisessä tämmöinen tiedonlouhinta voi auttaa todella paljon näkemään ne kohdat, jossa ihmiset putoaa. Mutta se ei todellakaan ollut tämän meidän valmistelutyön ydintää. Se oli Plan D. No niin, vielä yksi kommentti, että nyt alkaa herätä ajatuksia, että meidän pitää aikataulusta. Ja sitten vielä Raijalla lyhyesti, niin ole hyvä. Joo, koitan olla nopea, vaikka olisi paljon sanottavaa. Helviran Tommi Tampereella, terve. Jotenkin haluan nostaa esiin, ehkä tässä tuli vielä puheessa, ei eiliseen vedän sen verran, että tuossa oli Jari ja Matin esitys eilen liittyy tähän, pihalla keskusteltiin vielä, uudistin asiakkaalle kysymyksen, kun sanoit tästä samasta henkilöstä, palvelua saa samalta ihmiseltä, niin Matti itsekin sanoi, että luottamusjärjestelmään syntyi henkilön kautta, mutta sama henkilö ei enää olisi tarpeellinen, koska nyt hän luottaa järjestelmään. Ja se on varmaan sellainen, että alkuvaiheessa tarvitsemme saman ihmisen, ja toisaalta se luottamushan pitäisi olla valmiiksi, niin kuin mitä tällä hetkellä marginaaliryhmillä ei ehkä ole. Ja sen eteen tietysti avoimella perusturvalla, joka on kaikille, niin voidaan tehdä työtä sen eteen. Ja sitä kautta ehkä voi poistua se yhden tietyn ihmisen tarve, jos ihmiset luottaa järjestelmän auttamiseen. Digitalisaatiota emme voi välttää. Siitä mäkin olen ihan varma. Ja me ollaan ehkä ihan väärä foorumi puhuun, että 2030 nuoret aikuiset tai aikuisväestö niin elää tekoälyn ja digin kanssa. No, tällä hetkellä 10-vuotiaita ja siitä ylöspäin, jotka käyttää nyt jo paremmin kuin me. Meidän on huono kommentoida sitä. En mä tiedä, eikä täällä kukaan ole eri mieltä siitä, niin kuin mitä esityksessä tuli, että vaan pitää sopeuttaa nykyaikaan järjestelmä. Siellä on paljon tähän päivään sopimattomia asioita ja tekoäly, kyllä me, jos karvalakkimallia hakee, jos ihminen hakee työmarkkinatukea eikä ole siihen oikeutettu,
niin tekoäly ohjaa hakemuksen vaikka sitten toimeentulon puolelle, eikä sieltä tule hylkäävä päätös ja ohje, että hae jotain muuta. Et tavallaan sillä tekoälyssä on paljon mahdollisuuksia. Juuri näin, että se ei jäisi siihen, että yksi prosessi kerrallaan, vaan nimenomaan, että ne yhdistettäisiin ne prosessit. Se olisi se, mitä tässä tavoitettaisiin, että me ei voiteta mitään ihmisille, jos jokainen prosessi kehitetään erillisenä ja jokainen lainsäädäntö. Että kannattaa vilkaista sitä Kelan byrokratian purkupakettia. Siinä on nyt pitkästä aikaa sellainen pyrkimys, että ei katsottaisi, niin kuin Kelalla on ollut lainsäädännön kehittämissalku, että lainsäädäntö kerrallaan, prosessi kerrallaan, vaan katsottaisiin sen asiakkaan tulokulmasta näitä asioita. Meillä oli avoin byrokratiakysely verkossa, me saatiin 1360 vastausta, niin me saatiin entistä tarkempaa tietoa siitä, että mihin prosessin kohtaan ihmiset kokee, että ne vaikeudet liittyy. Ja kyllä ne tähän tiedon siirtoon suurimmaksi osaksi liittyy. Ja niitä voidaan ehkä sitten taklata. Ja kaiken kaikkiaan niin juuri näin. Palveluiden kehittämistä voidaan joka tapauksessa aloittaa. Se on ollut selvä linjaus kaikilla ja multa on jo toki pyydettykin erilaisia kannanottoja siihen, että miten, ja olen mukana hallituksen vaihdosvalmistelun taustatyössä, että jos on jotakin semmoista, mitä haluatte viestittää tähän palveluiden kehittämisen osioon, niin mielelläni otan sitten vastaan. Ja toki tähän asti senkin pohjalta, niin juuri tämä, että luottamusta. Aloitettaisiin sillä kopin ottajalla, josta sitten päästäisiin eteenpäin, eikö näin? Vielä Raijalla. Anteeksi. Haluaisin vielä nostaa, niin kuin itsekin totesit, tätä kokonaisuutta esille ja me itse tällä hengessä läpytin karvasia käsiä yhteen tästä kokonaisvaltaisesta otteesta. Samalla tavalla me lähestyttiin Tuija Oivon kanssa selvityksessä tästä osatyökykyisten reitit työelämään ja tultiin siihen tulokseen, että ilman että palveluja, työmarkkinoita ja etuuksia tarkastellaan yhdessä, niin ei pääse kyllä yhtään mihinkään viisauteen. Ja kun mainitit tuosta palveluja, mitä palveluja ensisijaisesti olisi jos tarve kehittää, niin meidän selvityksessä tuli nimenomaan nämä työkykypalveluiden prosessit ja toimintatavat, jotka on todella huonolla tolalla tällä hetkellä ja huonosti semmoiset ihmiset, jotka tarvittisi niitä, tunnistetaan ja tulevat sinne ohjetukset. Siinä on yksi iso kysymys. Joo, tunnen hyvin sen teidän selvityksen ja mullahan on oma tausta erityispedagogina, niin on seurannut jo oskua ennen otetta ja tunnistan nämä ongelmat, joita tulee niille, jotka eivät kykene asioita välttämättä suoraan itse hallitsemaan. Mutta todellakin näin, että meidän pitää nähdä, että osaamisen, työllisyyden ja sosiaaliturvan palveluiden ja etuuksien pitää muodostaa ihmisen elämänmuotoisia kokonaisuuksia, eikä niin, että jokainen asia on omassa putkessaan. Ja se on meidän sellainen suurin vääntö tässä ja suurin mindsetin muutos, jota meidän pitää kaikilla näillä rintamilla yrittää tehdä. Me ei pystytty järjestämään semmoista, että jos olisi sosiaali, työllisyys ja osaaminen, mutta me järjestettiin semmoinen esteistä ratkaisuihin prosessi, jossa kentän toimijat toivat esille, mitä esteitä on sosiaali- ja työllisyys palveluiden ja etuuksien yhteensovittamisessa ihmisen avuksi. Ja haettiin ensin esteitä ja sitten tunnistettiin ratkaisuja siihen. Ja se sai hirveän hyvän vastaanoton ja minulta jopa kysyttiin, että saako tätä käyttää hallitusohjelmapohjana. No tietysti mä mietin, että ei kai, mutta totta kai sai käyttää. Ja nämä on just hirveän tärkeää nostaa esille, että semmoiset ihmiset, jotka ovat monen järjestelmän loukussa, ovat ne kaikista huonoimmassa tilanteessa. Ja näihin meidän pitää löytää ratkaisuja niin paljon kuin mahdollista. No niin, tähän on hyvä päättää. Ja kiitos oikein paljon nyt näistä monipuolisista näkökulmista.